Tervetuloa katsoa uutta YouTube-videota. Tänään pelataan tää Brawl Starsia. Tänään mä voisin vähän esitellä, kun tää on mun eka jakso Brawl Starsia, niin esitellä vähän näitä mun tyyppejä, mitä mulla on. Mulla on Shelly ja vähän skinejä. Mulla on ryöväri Shelly, normaali Shelly ja ehkä en tiedä kumpi nyt näistä olisi hienompi. Ehkä tää on tää hieno. Nitalla mulla on vaan ja panda nita ja normaali nita. Ehkä vois mulla on ehkä vähän silleen, että vois päivittää. Tanskinää. Coltilla mulla on aika paljon. Rockari Colt, lainsuojaton ja komea Colt. Ja jos ehkä hienoin on tää hienoin tää komea Colt. Bullilla mulla on barbaari kuningas Bull ja normaali Bull. Sitten mulla on Old School Brock ja normaali Brock. Mistä tää on tullut? 2020 sitten mulla on El Primolla El Atomi Primo. Ja tää, niin en mä kyllä haluaisi. Ehkä toi olisi ihan siisti. Tai toi pallopää, mutta en kyllä niinku ajatellut hirveästi Primolle ostaa enempää. Barleylla mulla on normaali Barley ja kultainen Barley. Pokolla mulla on normaali Poko. Ja ehkä mä haluaisin ostaa, mutta nämä kaikki Pokon skinit on niin paljon gemejä, että mä en oikein tiedä. Rosalla ei oo mitään. Jessillä ei oo mitään myöskään. Pitäis ostaa, hommata. Dynamikella mulla on normaali Dynamike ja klassinen Dynamike. Ehkä pitäis hommata, kun Dynamikellakin on aika hienoja skinejä. Ja haluaisin ton skinin. Sitten Tick. Mulla on normaali, pelkästään normaali Tick. Ehkä sitten kun sais vähän enemmän Tickskin gemejä. Sitten mulla on taas 79 gemiä, niin mä haluun ton rapuskinin Tickillä. 8-bit ei oo mitään. Rico ei oo mitään. Daryl on Omega-lipas Daryl, Mega-lipas Daryl ja normaali Daryl ja on tää Omegana kyllä. Omega hyvä lipas. Kenen mielestä boksit pitäisi tulla takaisin? Mun mielestä joo, koska boksit oli niin hauskoja. Jos Supercell katsoo tän videon joskus, niin please lisää toi boksit takas, please. Ja sitten Kaari ja Karin ratsastaja. Sitten Jackillä ei oo mitään, pitäis hommatakin. Gasilla ei oo mitään. Bowlla on soturi bow ja normaali bow. Hienon on tää soturi bow, aika hieno. Emsillä mulla on ilkimys Ems ja normaali Ems. Ja on tää hieno tää Ems. Stulla mulla on normaalistu, superstarastu ja pääkallon ratsumiestu. Ja tää on oikeesti ihan tää oli alennuksessa joku 69 ja tää oli niinku oikeesti tää on aivan sairaan hieno. Tää on ehkä yksi hienommista skineistä mikä mulla on. Piperilla mulla on Pinkki Piper ja normaali Piper. On tää normaali kyllä pikkasen hienompi. Että Pamilla mulla on normaali Pam ja osake Pam. Osake Pam on hieno. Frank ei oo mitään, vaikka tää on yksi lemppareista.
Niin mä haluaisin ehkä ton. Mä haluaisin ton, toikin oli alessa, mutta en hommannut. Haluaisin mehevämmän tarjouksen. Bibillä ei oo mitään. Billä mulla on leppäkerttubi ja normaali bi. Nanilla mulla on retro nani ja normaali nani. Retro on kyllä hyvä. Redro. Edgar ei oo mitään. Griffillä ei oo mitään. Kromilla ei oo mitään. Bonilla mulla on jalkkisponi. Sain tän just äskettäin legendaarisista Stardropeista. Sitten Hank. Ei oo varmaan edes mitään skinejä. On 2 skiniä. Mutta en mä tarvii Hankille vielä. Jeanilla on toi 39, mutta ei oo, mä haluisin ton, mutta ei oo mania. Ei oo gemeä. Ja siis mä en sit käytä mihinkään Brawliin rahaa, että mulla on normaali Max ja GTA Max. On tää hieno tää GTA Max. Mr. Beanillä, Mr. Penalla ei oo mitään. Haluaisin ehkä ton Agentti Beankin. Mutta on Beanillä niin hieno skinejä, että sit kun on 79 taas gemiä, niin kuvaan teille video, jos te haluatte, niin siitä kun mä ostan joku näistä skineistä. Trooppinen Sprout ja normaali Sprout. Trooppinen on hyvä. On meillä jo myyttisissä asti. Sitten Byronilla ei oo mitään. Kreillä ei oo mitään. On sillä Kreillä muutoinkin niin, mutta ei oo mitään. Megillä ei oo mitään. Paitsi ton mä meinasin hommata. Mutta en hommannut. Gailillä ei oo mitään. Surgeilla ei oo mitään. Coletella ei oo mitään. Loolla ei oo mitään. Ruffilla ei oo mitään. Bellellä ei oo mitään. Ashilla ei oo mitään. Fengillä ei oo mitään. Ja eikä Janetilla oo mitään. Että kohta mulla puuttuu vielä näin paljon. Ja sitten, mä kokeilen harjoitusalueessa tätä Chukia. Mikä tää on? Mitä tää pelataan? Video. Jaa, toi toimii noin. Tuo kato ottaa ikinä pois. Joo, nyt se lähti pois. Nyt se hoidat vaan laittaa sen. Vaikka jos mä haluan tonne. Niin aina kun mä saan superin. Noin, niin mä oon. Joo, hyvä. Vaikuttaa ja ehdottakaa kommenteissa, jos haluatte lisää Brawl Starsia. Että tää video saattaa olla tässä nytten. Että se olisi näkemiin ja moro.